takuut aikuisille maksoivat 7 euroa, mutta paikan päällä on vain reilut 4000 katsojaa. Patrick Laine ampuu ja Peltola kiekko maaliin! Tappara 3-1 johtoon, kapteeni Peltola. Pitää hyvin viivan. Sitten Laine, nyt on Laine paikka! Patrick Laine virittää. Aalo hirra haiskahtaa, viimeiset sekunnit käynnissä. Näin tulee sitten Laine. Vieläkö Laine hakee sieltä ratkaisun ja viime, kun 2,6 sekuntia jää jäljelle, niin Patrick Laine hyvällä yksilösuorituksella hakee vielä itselleen maalin. Ja sen jälkeen Arttu Ilomäki kiekkoon. Ilomäki heittää siihen keskelle ja siitä räpsätään jälleen Patrick Laineen laukaus. Ja kyllä tämä junnu tulittaa tällä hetkellä. Tulittaa kiekon alueelle sisään, Savinainen siirtää Plastino. Mautti riittää vielä viereen. Sitten pitää jo laukauksen lähteä jälleen Patrick Laineen ranne. Oho, 17 vuotta ikä, 4. maali on SM-liigan viime viikon tulikuumin pelaaja pistää lukemaan. Niin ei Tapparalla aikaa, Laine ja nyt Laine tulee ja tyhjä maali on vielä menee. Tappara kaventaa, tulee vähän ja se on Steven Dixon, joka vihdoin avaa maalitilinsä tällä kaudella. Laine meinasi jo veivata loppuun asti. Sitten jaksaa kiekko... kyllä raastaa isokokoisena hyökkääjänä erinomaisesti. Nyt tulee loistava paikka! Putken poikki tähän Helsingin iltaan. Hän saa täydellisen poikki. Otetaan. Kyllä tulee. Sieltä tulee ja siihen tulee 2-1 maali myös Tapparalle. Ei sitä monta kertaa tätä kaveria tarvitsekaan parjata, kun sieltä häkki heiluu. Nimittäin 2-1. Vaarallinen syöttö. Siinä on Da Costa päästä väliin, mutta ei päässyt. Nyt tulee. Patrick Laine hakee Kuuselaan ja siinä on ottelun 3. maali. Se oli kaunis maali. Huha heija. Patrick Laine ottaa rystyltä sitten vielä mukaan. Kelasti napakka syöttö ja nyt tulee Tappara. Mitä tapahtuu? Tuosta siitä tulee ottelun avausmaali. Patrick Laine saa kyllä aivan namu syötön. Valmista tulee viivaan. Aalto laukoo ja tyhjä maali on edessä. Ja tästä ei Patrick Laine erehdy, vaan iskee lukemiksi 2-0. Hurjaa on meno, alle 10 pelattu. Lajuli jakaa laitaan Patrick Laineelle. Mielenkiintoinen on kyllä tämä ykköskolmikko, joka iskee heti sieltä pelin avausmaalin. Jani Lajunen laukoo Tapparan 1-0 johtoon, kun vain 14 sekuntia on peliä pelattu. Patrick Laine pidettyä ja syöttää Aallolle takaisin Laineelle. Ja sitten ojaus ja kiekko on maalissa. Jani Lajunen tekee jo illan toisen maalinsa. Hän onnistuu ohjaamaan tuon Laineen laukauksen. Fourth the corner, Aho reaching it for Poya Yarby. Now played back, he scores! Dribbles one by Wedgwood, and the Finns are on the board with 11 seconds to go in the period. Gordon, we talked about the face of Olevi. Deflected wide, Aho back with it to Olevi. He's in the cross, there's Laine, and a shot score! 5-3 goal, and Finland's back on top, 6-5. The Finns will still have a minute. The Finns are going to need something from them. And here they come. Puljujärvi Yarby for Aho. Drops for Laine. In shoot score! There they are. Now it's tied. Wow, did this place explode and did it? Kuusela hyvin Laineelle vauhtia ja nyt tulee Laine vauhdilla laidalta. Rajanimi torjuu Karjan Laineen! Ja se on siinä tämä ilta. Jere Karjalainen, tämän kauden Tappara komentoja, räjäyttää Hakametsän. Laine vetää valelaukauksen.
Edelleen Patrik Laine kiekossa maalin eteen ja aivan loistavalla ohjauksella Jere Karjalainen tuo Tapparan tähän otteluun mukaan. Ylivoimamaali 6 sekuntia. Vaikka hän pääsi vasta lokakuun lopussa ylivoimaketjuihin mukaan. Patrik Laine ja peli 1-0 Tapparalle. Jere Karjalainen maalin syöttäjä. Vähän pompulla tulee, mutta tulee yhtä kaikki. Tappara onnistuu ensimmäisessä erikoistilanteessa. Eli nyt tulee Ilomäen paikka. Laine pienestä kulmasta ja Toivonen mössii kiekon sisään. Maalilla Ilomäki. Vieläkö tulee Lainelle yksi paikka? Kuusela kolme nyökkää ja Neppo maali! Patrik Laine hattutemppu ja Tappara vie jatkoajalla pelin niminsä. Loistava yhteispeli pistepörssin päälle. Kristian Kuusela Lajunen maalin edustalla poikittain Laineelle ja verkko laulaa. Verkko laulaa, kun kuvio toimii ja Tappara iskee ylivoimalla 4-2. Syvään aalto. Laine. Karjalainen Dixon maalinessa Kuusela toisella puolella. Laine ja sitä ai mikä syöttö. Ja maalin edestä Karjalainen tasoittaa pelin. Patrik Laine syöttäjänä. Pääsee reagoimaan irtokiekkoon. Jonkin verran kyllä on pudotellut. Husso ja Plastino on melkoinen. Melkoinen pommi, minkä siitä Kanadan italialainen päräyttää ja Tappara johtaa 2-1. Kiekkoa lentämään alueelta ulos, IFK kääntää välittömästi sitten lähtee Patrik Laine. Mitä tekee Laine? Ja 3-1! Ei anna Ville Hussolle tämä supernuorukainen mitään mahdollisuuksia. Ja siellä sitten vähän tuoreempaakin Tappara-paitaa jo fanikatsomossa saa tuulettaa. Patrik Laine, 3-1. En enää tiedä mitään tuosta maalista. Sää puuttuu sirkusmusiikki taustalta. Sitten Lainaa, Patrik Laine. Jalkakikkaa tulee siitä ensimmäisen kerran. Laine. Nyt on pitkä pyöritys porta-alueella. Patrik Laine kiekossa. Tulee laukoon! Ja laukoo sen ratkaisun! Ensin Järvinen pitää puoli tuntia kiekoa. Sen jälkeen vetovastuun ottaa Patrik Laine. Pyörittelee aikansa ja laukoo sen kuuluisan rannelaukauksen sinne matalana tolpan juureen. Ja Tappara voittaa 3-2. Ja Tappara lähtee nyt kuvioita rakentamaan. Lajunen menee maskimieheksi ja sitten kalataan Lainelle paikka ja se on maali! Kuusela loistava poikkisyöttö löytää Laineen lavan ja tämän nuoren maailmanmestarin one-timer vie Tapparan johtoon. Kuusela, levitys toiselle puolelle Laineelle. Laine ottaa haltuun, Plastino. Nyt siellä on sitten Koivisto ilman mailaa ja Patrik Laine! Patrik Laineen kanuuna tärähtää ja Tappara johtaa. Nyt on sitten Patrik Laine yksin läpi. Patrik Laine vasta Ryan Sapolsky! Ja peli 1-1. Olipa Nick Plastinolta maailmanluokan avaus ja Patrik Laine tekee uransa ensimmäisen pudotuspelin. Pudotuspelin maali. Tapparalle kiekko Kuusela. Plastino tyhjä pois. Ja sitten laukoo Patrik Laine ja Hakametsä räjähtää. Patrik Laine ja maali. Ylivoimalla menee Tappara 4-3. Lajunen palauttaa Kuuselalle. Poikittain Laineelle. Nyt ovat Kuusela ja Laine toisinpäin! Ja Patrik Laine, katsokaa tuota tuuletusta. Laine näyttää, että nyt lähti lanteella namiskuukkelia. 3-1 Patrik Laine. En tiedä, oliko tämä niin kuin harkittu homma, että vaihdetaan kerran toisinpäin vai oliko tämä otuksen jälkeen vaatinut. Paikat meni tollain. Puolella kun Tappara pelaa viidellä hyökkäjällä ylivoimaa ja Patrik Laine! Patrik Laine räjäyttää tämän hallin! 1-2 kavennus! Ja Life is Life pamahtaa ensimmäisen kerran soimaan tässä illassa. Joo, ja halli räjähtää, yleisö lähtee tähän mukaan. Tapparalle niin mielettömän tärkeä. Ja Lajunen aloituksessa vastakkainen. Ja sen aloitusvoiton Lajunen nappaa. Laine laukoo! Ja voi elämän kevät, mikä laukaus sieltä lähtee! Patrik Laine, toinen maali. Enää 4,5 sekuntia jäljellä. Ja on se melkoinen velmu. 17-vuotias Patrik Laine, jonka idoli on Alexander Ovechkin. Ja ei se paljoa jää tuo laukaus. 24 Kärpillä se on hieman parempi, reilut 25. Ja Laine ampuu kiekon maalin! On se hurja tykki kerrassaan. Tappara siirtyy ensimmäisessä erikoistilanteessa johtoon. Ja se on Laineelle jo neljäs maali tähän aikaan edelleenkin. Käyttöpäädyssä uudestaan Laine. Laine ampuu! Maali! Viimeisellä pelin
Enää yksi vetopaikka on tarjolla. Nyt tulee kiekon riisto. Patrick Laine pääsee pulkaisemaan! Ja Laine täräyttää! 1-0 Tapparalle! Kiekon riisto keskialueelta ja Laine painaa tavaramerkkinsä ilmoille. Tappara johtaa. Samaan Generalsille, mutta Karhunen ottaa nyt tärkeät torjunnat. Uhkuu itsevarmuutta. Laine vetää vähän jalkakikkaa niin kuin Jorma Sevuun aikoinaan. Edelleen Laine kiekossa. Laine nyt on liuku päällä. Patrick Laineella laukaus tulee. Husso selvittää. Huikee kaveri. Hyvin teki Krisse kyllä tilaa Laine. Pääsi vauhdin ottaa tuolla hyökkäyskulmasta ja meni pajaton läpi. Taipalus. Nyt viivan tuntumassa haparoi. Laine pääsee jälleen riistämään. Tällä kertaa kuitenkin siihen Salmi tulee. Kuusela ja Husson patjan venyy. Laine. Siitä kiekko maalin eteen. Pomppuja tulee. Ja Jani Lajunen. Siihen Lajunen haistaa ja nyt maistuu Tappara leirissä jälleen. Plastino levittää nopeasti. Siitä Patrick Laine kääntää. Kuusela ja 3-0! Olipa hieno syöttö ja kovaan syöttöön pystyy Kuusela. Luttiselle. Sitten pääsee Kristian Kuusela katkaisemaan. Hyvä kiekon riisto. Pelisi ja Laine ja numero tasan 1-1! Patrick Laine ja pudotuspeli kevään 10. maali on uunissa. Meinasin tästä huutaa Grillforce, että otan nyt syöttö ainakin pois sitten, mutta ei. Tuli niin nopeita kääntö toi tilanne, että joutui Luttinen vähän pakipaikalle siinä, kun Aupito lähti nousee. Ja strip to the puck as Patrick Laine brings it back in, comes Laine, will drop pass, return pass, score! Oh my goodness, Barkov to Laine, and the Pins are on the board! Koivu. Across the line, he shoots, scores! Patrick Laine! Barkov back with it, final seconds now. Back it comes, Granlund scores! Mikhail Granlund on the power play and the... Laine winds and fires again, scores! Centers it, back that he goes. Granlund shoots, tipped it, front and scores! Back down, Koivu to Laine, wait, shoot, scores! Patrick Laine! Strikes again! And the Finns! Across the other side they go to Laine, shovels it back, hard shot, scores! Barkov fires it over the power play, and it's 3-0 Finland! Laine gets it back, high shot, tipped and scores! Across the blue line, finds Jokinen, heads to the net, does Laine, the return feed, he scores! Little give and go there from Patrick Laine, and he finishes it off. And now Laine brings it up, Patrick Laine in, shoot, scores! Laine whistled by Hudacek. Plays it back to Laine, scored late in the second against Canada to break it open, now Laine in, shoot, scores! Like that? Just like that. Jokinen works it in, loose in the corner with it. Drops it down to Laine. Patrick Laine works it back across, they score! Jussi Jokinen with a sweet feed from Patrick Laine, and the Finns have taken the lead 2-1.